Jola, mun pelinumero on 72. Mä oon Roni. Mä oon Anni ja mun pelinumero on 10. Mä oon Ivo Ruska, 12 vuotta, mun pelinumero on 88. Joo, mun nimi on Teemu Kalliokoski ja pelinumero on 91 ja pelipaikka on vasen laituri. Mun nimi on Tuukka Kalliokoski ja mun pelinumero on 64. Mä oon yleensä puolustaja tai sitten vasen laita. Ja mä oon pelannut 5 vuotta. Lempijoukkue on Chicago Blackhawks ja Patrick Kane on niin mun lempipeli. No nyt on lähtenyt 4. kausi tässä jääkiekossa. Mä oon pelannut jääkiekkoa, koska nyt 5. kausi. Parasta jääkiekossa on maalin tekeminen. Mun pelipaikka on keskushyökkääjä ja parasta jääkiekossa on varmaan se pelin nopeus ja koko ajan tapahtuu. Mikä on parasta jääkiekossa? Peli. Mä oon pelannut 5-vuotiaasta asti jääkiekkoa ja parasta jääkiekkoa on kaikki. No se on paras talviurheilulaji. Siinä saa liikkua. Hei, mä oon Tommi Ruska, toimin Koprissa varapuheenjohtajana ja Koprat on 2014 perustettu juniorijääkiekkoseura. Me halutaan olla Oulaisissa suurin laji pelaajamäärällä mitattuna. Me on onnistuttu siinä aika hyvin. Meillä on pelaajat G-juniorista tonne C1-junioreihin eli noin 6-7-vuotiaista tonne 15-16-vuotiaisiin. Meillä on tälle kaudelle jo 600 harjoitusta järjestetty. Noin 300 peliä on pelattu tälle kaudelle. Viime vuosi oli meidän eka kausi, eli me perustettiin 2014. Silloin noin 1300 harjoitusta ja peliä yhteensä pelattiin. Ja tervetuloa Kopriin hyvän harrastuksen pariin. Kiitti!